Hyvä, Aaro! Hienosti menee! Hyvä! Hyvä, Aaro. Voitteet 4 kilometriä. Hyvä. Onnea. Kirmaa näin Lappeenrannan väleissä. Sitten tullaan. Ja 265 Jamin rintajaskari. Odotavasti tulee voittaa 15 sarjan pojat. Nyt kakkossijasta käydäänkin tiukkaa kamppailua. 261 Ville Huuskonen. Niilo Kotiranta sitten 262. Näin hienoa pojat. Ja hän on Laura Laakso, Lappeen riemusta. Hyvä, Anna! Ja näin Anna Kulberg loppusuoralla. Hyvää voimaisen näköisenä 4 kilometriä. Takana on loistavasti. Hyvä, Anna. No, mites meni? Tiedätkö yhtään sijoitusta vielä? No en. Okei. Kyllä siellä aika käreessä oot varmaan. Hyvä. Hyvä, Antti! Terve, hyvä, Kari! Hyvä! Hyvä, Ville! Tiedät, sen on kaikki.
No niin, hyvä. Hyvä. Hyvä Antti! Hyvä Rasmus. Hyvä. Hienosti menee kärkisi ja hyvä Aapo! Hyvä Aapo, hienosti menee, tosi positiivisen hyvin mennyt. Pysy vaan imussa Aapo. Hyvä Aapo. Hekotettu enemmänkin, hyvää. Hyvää. Hyvää Heidi. Ilmeisesti naisten kakkonen, ilmeisesti. Hyvä Tuomas. Vähän osaa tulla jo vasta. Hyvä. No niin, hyvä Aleksi. Hiekkaa ympäri. No. Hyvä.
Hyvä Jari! Hienosti menee. Hyvä. Hyvä Kari! Hyvä, hienosti menee kaikille. Hyvä. Toinen kierros meneekin sit jo kirivaihe päällä. Okei. Joo. Hyvä Olesia! Hyvä, hyvä vaihe silmässä. Vielä toinen kierros menee vielä kirivaihe päällä. Hyvä. Toivottavasti. Hyvä vauhti. Hyvä. Kovia menijöitä, hyvä. Hyvä Anna! Hienosti menee, hyvä. Hyvä Kari ja Anna.